Vasemmalta sisään, kääntö keskelle ja siellähän se tärisee. Ykkösketjulta erinomainen nousu. Eikä siinä kotijoukkue ehdi turhan pitkään nauttia. Ja nyt hakee sitten jo seitsemättä ja sieltähän se tulee. Tässä on nyt vähän sellainen tunne, että seuraavat 19 minuuttia ja 32 sekuntia. Eppu Karuvaaran 3-6 maali ja nyt nähdään toinen. Ei muuta kuin kuulkaa hattua ilmoille. Aleksi Antti Roiko, kultakypärä. Hattu täyteen, haetaan se sieltä naulasta ja pistetään kutreja komistamaan. Ylivoimalla 4-9 lukemat. Poikittaissyöttö, jonka tarjoilee Jonas Peterek. Ja Antti Roiko täräyttää ykkösellä kiekon ohi Pakarisen.